kuoppuat varmaan jostain päästä sisällä. Joo, tuolla on se vierailijakäynti tossa. Niin, ettei me päästäkään siitä. Joo, ja Kataisen kanssa tosiaan juteltiinkin mukavia. Hyvää päivää. Päivää. Yhteisesti ja erikseen. No hyvää päivää. Norvi Sierma, terve. Marvo. No terve. Hei hei. Tehtiin nuorten kanssa levyjä ja päätettiin, että tehdään myös kansanedustajille jokaisella oma levy. Ja se, minkä takia tämä levy tehtiin, niin tosiaan kun Salo on ollut tilanteessa, missä se on ollut tässä muutaman vuoden, että aika ankeita on. Ja multa kysyttiin eilen, että miten me nyt tavoitellaan tällä, mutta ei me oikeastaan tavoitella yhtään mitään, me vaan haluttiin tehdä tämmöinen ja näyttää, että me pystytään tekemään, että me ollaan niin tosissamme ja koitetaan. Et toivottavasti kelpaa ja toivottavasti tulee hyvä muisto teille. Ja mä uskon, että näin nuorilla ainakin tulee siitä sitten tapauksessa semmoinen muisto, että varmaan muistaa, että tämmöisessäkin projektissa on ollut mukaan pitkään aikaa. Ensimmäisen kerran oikeastaan on tämmöinen tilanne, että tullaan tällain positiivisissa tunnelmissa ja merkeissä ja on teillä on jotain tuotavaa. Meille ilmeisesti toi kassi sisältää nyt sitten 200 levyä. 204 tarkalleen ottaen. 204. Niin tämä tuntuu nyt vähän erikoiselta, että me ollaankin nyt saama puolella kerran täällä. Päästiin tänne tänään vielä tilaisuuteen, missä niin kuin ei tullakaan mitään meiltä pyytämään. Et mä olin jo varautunut, että en kylläkään ruskealla kirjekuorella, mutta olin varautunut vastaamaan teille, että nyt on tilanne on vähän vaikea, että järjestöjenkin rahat on tiukilla ja näin. Mutta semmoisen verran täytyy tulla nimessä sanoa, että kyllä me tuonne tilinumero pistettiin. Sirotelkaa tuhkani mun koijärveen, sirotelkaa tuhkani mun koijärveen. Mä väitän, että tämmönen tukiverkko on just siitä hyvä, että pystyy toteuttamaan musiikin kautta itteensä ja antaa todella sen rohkeimman, rankimman jutun tulla ehkä Saloon jonkun krungen kaltaisen myöhemmän niin kuin jutun esimerkki muille. Että kaikki te olette esimerkkejä toisillenne, parhaimmillanne. Ja myös saatte voimaa siitä yhteydestä. Ja toivotaan tosiaan, että te keksitte tämmöisen jonkun henkis-emotionaalisen Nokia-sammon siellä niin kuin musiikkinne ja teatteri-ilmaisunne kanssa. Tässä on nyt just muistuttaa siitä, että tässä tilanteessa tehdään tämän tyyppistä niin kuin järjestötyötä ja nimenomaan tämmöisiä sosiaalisia verkkoja. Mietitään näiden nuorten kohdalla heidän jaksamisen eteen, että tämä muistuttaa kaikkia kansanedustajia, tämä teidän tempaus siitä. Ja täytyy sanoa, että se on mun mielestä sen arvoinen, että lämmin kiitos Salolle. Saulin kirjo on isompi. Ei, se on huomattavasti pienempi. Kaupunki, Suomen rock'n'roll. Eikö se ole aika? Lämmin kiitos. Ha ha ha!